Dekkarit-festivaalin torstai-illan päätteeksi tuossa esiintymislavalla hypättiin oikeastaan kansainvälisiin asioihin. Siellä screenillä oli Markus Selinen tässä oikealla, Marko Kilpi kirjailija ja Max Seeg samalla tavalla. Eli puhuttiin muun muassa Hollywoodista, suomalaisista kirjailijoista ja käsikirjoittajista. Minkälaisia tunteita tuo teidän yhteinen keskustelu oikein antoi? Hyviä, tosi mielenkiintoista kuulla vähän kokeneempien ja myös elokuva-alalla ansiointuneempien henkilöiden ajatuksia aiheesta. Ja oli myös makea kuulla Marko kertoa, että hänen unelmaansa oli nähdä oma kirja Kankaalla ja miltä se oli tuntunut, hän sitten näki näin tapahtuu. Niin tosi inspiroivaa ja hienoa kuulla. Niin, ja Marko sanoi tuossa, että sinun yksi ammattivalinta-asia oli, että tullut elokuvaohjaajaksi aikanaan. Joo, kyllä. Ja siinäkin mielessä niin kuin oikein niin kuin mielenkiintoista keskustelua, just kun on semmoisten asioiden äärellä, mitkä on niin, kuin niin lähellä sydäntä ja ollut aina siinä unelmien ytimessä. Ja nyt sitten, kun oli siinä kolme ihmiskohtaloa, jotka on niin kuin tietyllä tavalla samalla lailla nyt sitten niin kuin tuohon sotkeutunut enemmän tai vähemmän sitten niin kuin samoihin asioihin, niin se on kyllä tosi mielenkiintoista ja sillä tavalla myöskin inspiroivaa. Mutta sitten se, mikä siinä aina on, nyt se arvaamattomuus. Mutta ehkä niin kuin unelmiinkin mun liittyy aina se arvaamattomuus ja semmoinen, että ei se pian niin helppoa ollakaan välttämättä. Ja niin kuin Maxinkin tilanne on sillä tavalla niin kuin hyvin rohkaiseva, että siellä on jo käsikirjoittajaa mukana noissa. Ja kyllä mulla semmoinen hyvä kutina on, että se vaan menee meneillä vielä tuo. Siinä on sulla niin hyvä hyvä semmoinen myötätuulin tuossa tekemisellä koko ajan, että tietyllä tavalla se nyt kuuluu asia, että se myös menee niin kuin maaliin. Näin kovasti toivotaan. Ja se on hirveän tärkeää sitten myöskin niin kuin ihan suomalaisillekin tekijöille ja kirjoittajille ja toimijoille, että sitten saataisiin sitten niin kuin oikein isosti menemään. Se on äärettömän tärkeä juttu. Se oli myös Markus äsken tuossa, mikä ehkä päällimmäisen mieleen on se, että ei pidä, eikä nyt varmaan oltaisi muutenkaan, mutta ei pidä olla siis kateellinen, jos joku suomalainen pärjää tällä saralla tai millä vaan saralla, että sehän niin kuin hyödyttää meitä kaikkia. Just näin. Isossa kuvassa. Kyllä. Latua pitää olla, ladun aukaisijoita pitää aina olla, ei muuten en pääse eteenpäin. Miten Marko, oletko sä ollut tuolla kansainvälisellä markkinoilla, jos käytetään sitä termiä liittyen elokuva-asiaan? No joo, kyllähän siellä niinku yksi kirja on niinku optioitu Hollywoodin kertaan, tai oikeastaan kahtenkin kertaan, ja sitäkään nyt ei niin hirveästi Suomessa ole tapahtunut. Ja kyllä sitä kokemusta on sieltä tullut, ja tietyllä tavalla on niinku silmät auennut, että minkälaista se on. Ensinnäkin sillä tavalla on auennut silmät, että se ei ole mahdotonta, että pääset sinne ja pääset tekemään sopimusta ja pääset niinku aukomaan sitä latua, mutta että se on vasta niinku lähtökohta että siitä eteenpäin on aina sitten niinku vähän niinku herran käreissä tai korkeamman käreissä, mutta siitä huolimatta niinku että semmoinen valtavan iso kynnyshän mä oon jo ylittänyt omasta mielestäni, että on siellä jo ollut ja nähnyt mitä se on ja tietyllä tavalla se voi saattaa olla, jos kaikki käy hyvin, niin kuin Markuskin sanoi, että pitää olla tuuria, pitää olla oikeita ihmisiä, niin jos kaikki sattuu kohdille, niin saattaa olla helppoakin, mutta tämä on jännä tämä elämä. Niin, Max, sinä sanot, että Hollywoodissa on ollut croissantteja syömässä, tai se ihan oikein ymmärsi. Joo, kyllä, minkälaisia kuvioita sinulla sieltä? No mä oon, siis sen lisäksi, että tosiaan agentti aktiivisesti siellä edistää noita hankkeita, niin mä oon itse varmaan 4 kertaa ollut siellä sitten tyrkyttämässä kaikkia muita ideoita. Et ihan nyt viimeisen 5 vuoden aikana varmaan 4 kertaa oltu. Ja sitten ollaan käytetty kaikki kontentit, mitä on ollut niin hyväksi. Ja tuossa muun muassa Louhimia Aku on ollut järjestämässä jotain tapaamisia ja vaan niin kuin omia kontaktiaan avannut silleen, että ollaan päästy syömään croissanttia. Mutta ne ei nyt ole toistaiseksi ne hommat sitten johtanut sen pidemmälle. Se on kyllä tosi hyvää kokemusta ja silmiä avaa vaan niin kuin tulla vähän niin kuin pelatuksi myös tuolla isossa maailmassa ja nähdä, että ei se niin simppeli olekaan ja että ihan jokaista sanaa kantaa uskoa, mitä siellä Amerikan mies päästää suustaan, kun puristaa kädestään. Tosi avartavaa. Aku on hyvä esimerkki siitä, että hän on ollut vuosikausia siellä jo pelailemassa ja rakentelemassa niitä yhteyksiä ja suhteita. Ja hän ymmärtää sen niin kuin yhteistyön merkityksen ja sen, että pitää niin kuin auttaa muitakin sitten suomalaisia ja eteenpäin. Että samalla tavallahan se niin kuin, on mullakin, niin kuin, esimerkiksi kun Akun kanssa oltiin tekemässä niin kuin sitä sopparia tästä Elävien kirjojen kirjasta, niin kun
ne hommat oli saatu tehtyä, niin mä ajattelin silloin siellä, että no tämä oli tässä, että nythän tässä niin voi vaikka lomailla, niin Aku sanoi, että ei hei, missään nimessä, että nyt hän laittaa tästä nyt yhteistietoja ja rupeaa niin sopimaan tapaamisia kylmällä tuottajille, ja sittenhän mä ramppasin studioilla. Ja se on aika rankkaa homma, se ei mitään ihan hauskaa hommaa. Kyllä, ja sielläkin samassa niin pilvenpiirtäjässä on itsekin istunut siellä, siellä sitten niin kuin, niin, höpöttelemässä, että, että Aku on niin just toteuttaa sitä niin kuin ajatusta siinä, että kun yksi vähänkin saa päätä auki, niin sen pitää auttaa myös muitakin. Ja niin, tuossa ihan oikein kuuntelin Markus Selinin kommenttia, että noin sitaattiloissa, että kuka on tervejärkinen, ei lähde tuonne Hollywoodiin yrittämään, mutta siitä huolimatta polkua pitäisi olla avaamassa. Kyllä se on hulleja unelmia pitää olla ja kohti uusia pettymyksiä. Kyllä se mä uskon, että tässä Pääkkönenhän tässä nyt on avannut peliä aika hienosti ja vähitellen niin suomalaisetkin pääsee ennemmin tai myöhemmin niin varmasti tekemään omia elokuviensa. Entäs kirjallisella puolella dekkaririntamalla, Max, onko mitä tulossa nyt? Nyt tulee syyskuun puolesvälissä ilmestyy Paha verkko, joka on jatko-osa tälle Uskolliselle lukijalle, eli tämä rikosylikonstaapeli Jessica Niemi seikkailee Helsingissä. Sitten tuli hyvä paketti. Nyt itse tänään juuri kustannustoimittaja Petra Maisonen on mukana täällä bussissa tänne matkalle, huomenna junassa, niin viimeistellään sen kirja. Meillä on about 9 tunnin työrupeama tässä. Ja sinun kirjaa on käännetty hyvinkin usealle kielille. No joo, toista siitä on käännetty ehkä 10 kielelle ja nyt tullaan kääntämään, että niitä oikeuksia myytiin noin tämmöinen lumipalloefekti kävi tuossa viime syksynä, että niitä lähti menemään ja agentti Elina Albeck teki hienoa työtä ja sai semmoisen pienen hypän siihen aikaan, 38 vuotta muistaakseni nyt sitten on, mutta toki nyt käännetään vielä ensi vuoden puolelle asti, että ne ei ihan joka maassa tule heti. Entäs Marko, dekkaripuolella? No joo, 11.9. tulee seuraava ulos ja se on jo pois mun käsistä nyt sitten on koetaan eroahdistusta. Eli sen takia. Eli ihan kohta. Joo, kyllä se on ihan piakkoin tässä eessä. 9-11. Mitäs sanotte tällä Varkauden klubin pihalla, että Dekkarit festivaali 5 vuotta nyt, tämmöinen tapahtuma tällä Varkaudessa tuomassa kulttuuria? Mä olin täällä jo viime vuonna eka kertaa ja ällistyin, miten hyvä meininki täällä on ja minkälainen kattaus ja minkälaisia esiintyjä on saatu niinku yhteen ja rakennettua. Että poikkeuksellinen, ihan oikeasti poikkeuksellinen tapahtuma. Ja tässä nyt on vuosien aikana aika monta tapahtumaa tullut käytyä ja tilaisuutta läpi, niin yksi parhaista, varmasti. Mä oon ekaa kertaa mukana ja todella hyvä fiilis, että musta oli upea oikein, vaikkakin ehkä tämän pandemian takia olen ulkona, mutta oli hieno keli ja en mä tämmöisessä ulkoilmafestareilla koskaan ole itse esiintynyt, että tää oli tosi fressi ja järjestelyt on viimeisen päälle ja ihmiset oli täysin mukana ja hyviä kysymyksiä tuli yleisöstä, että ei voi muut sanoa kuin, että hienoa, kiva olla mukana.